Onko tuommoinen kansalaistottelemattomuus ylipäätänsä esimerkiksi teidän sulkeminen, niin mitä arvioit, että onko se hyvä tapa muuttaa maailmaa vai voiko se jopa kääntyä sitten itsensä vastaan? No, ei se tietenkään hyvä tapa on muuttaa maailmaa. Se on ihan älytön tapa muuttaa maailmaa. Ei maailma muutu mikskään sillä tavalla, jos sä haluat tutustua tällaisen toimintatapaan, niin suosittelen, että tuut meidän vieraksi Ranskaan, niin sitä ajetaan jonnekin vähän sinne Bordeaux vähän pohjoisempaan päin ja katsotaan niitä traktorimarseja tai jotain muuta, ja se on ihan päätöntä puhua, ja se ei muuta mitään. Ja tässä on ihan sama asia, ei se mitään muuta. Eikä sen tavallaan pitäiskään siihen suuntaan muuttaa, koska elokapinalla ja näillä vastaavilla liikkeellä ei niillä ole faktat järjestyksessä. ei, ei se, heidän huolensa on varmasti aitoa, he tuntevat sen aitona, mutta tietenkin heidän osaaminen, mitä näille asioille voi tehdä, on ihan riittämätöntä. Niin.